Tervetuloa Viihdekäyttäjät podcastin pariin. Tänään meillä on mikkien takana Jesse, eli minä, sitten Kaitsu tuttuun tapaan ja ensimmäinen vieras meidän podcastissa kaverimme Teemu. Tervetuloa. Kiitos. No niin, nyt ollaan ihan kolmistaan tässä ja koska meitä on yksi enempi kuin normaalisti, niin spesiaalitunnelmaa lisäen vielä, niin meillä on meidän podcast-historian toinen spesiaalijakso ja spesiaalijakson aiheenamme on Indiana Jones. Kyllä. Ja voisin aloittaa tämän jakson sillä, että esitän ensin kohteliaasti meidän vieraalle ensin kysymykseen, että mikä on ensimmäinen muisto Indiana Jonesista? Se on Tuomion temppeli. Tuli isäukon kanssa katsottua aikana. Okei. Kyllä. Muistatko, miten tämä vaikutti sitten oliko se suoraan syvään päähän ja iskikö heti vai pitikö vähän katsoa lisää indejä ennen kuin kolahti kunnolla? Ei, kyllä se oli hyppy suoraan syvään päähän, iski ja kolahti heti siinä ja sen jälkeen oli pakko nähdä kaikki loputkin. No niin. Silloin niitä ei ollut kuin 3. Kyllä. Tuliko vaikutteita heti leikkeihin tai muutenkin lapsen identiteettiin? Oliko se, minkä ikäisenä sä näit Indiana Jonesin siis? Oiskohan sitä ollut joku 9. No niin, eli joo. Ja edelleen tulee larpattua. Kyllä. Indinä metsässä. Kyllä sä oot hattumiehiä, niin sä oot vähän niin kuin Harrison Ford hattu päässä. Kyllä, joo. Sitten Kaitsu, sama kysymys. Ensimmäinen muisto Indiana Jonesista. Taisi olla mummulla ja papalla silloin käymässä ja jotain siinä varmaan pikkuveljen kanssa leikittiin tai jotain. Ja sitten televisiosta sattui tulee justiinsa kanssa sitä Indiana Jones Tuomion temppeli ja jäin sitä sitten vähän siihen katteleen. En tainnut ihan kokonaan katsoa, koska varmaan leikit vei mukanaan ja ei ole ikinä Indiana Jones kärpäinen oikein purru. Ihan on tykännyt aina, että tuon 1 ja 2 on joskus katsonut nyt tällä viikolla sitten katsoin myös tuon 3. osan. Ja teit läksyjä podcastia varten. Vähän joo. Kyllä. 4 ja 5 on nyt vielä katsomatta, mutta te varmaan saatte niistä ihan hyvin juttua sitten. Kyllä. Jakson loppupuolella. Kyllä, minä ja Teemu ollaan ne nähty ja jauhetaan siitä myös sitten. Esitän vielä kysymyksen itselleni ja siis mä en ole Teemullekaan tätä, kun me ollaan paljon vuosien aikana tässä jauhettu Indiana Jonesista ja viilistelty, mutta siis mulla on melko kiusallisella tavalla jopa ehkä vähän myöhäisherännyt Indiana Jones-vaihe, että mä näin Indiana Jonesit ekan kerran joskus 2008 vuonna. Ja 2008 vuonnahan oli tää, kun tuli 4. Indiana Jones. Ja siis ensimmäinen kunnon semmonen Indiana Jones-muisto, jossa mä annan tavallaan sukellan Indiana Jonesiin, oli Nokialla, oli näitä, kun pystyy lehdistä tilaamaan tämmöisiä ostamaan puhelinpelejä. Niin sieltä sitten ostin vanhempien luvalla niin tämmöisen Indiana Jones 4 2-ulotteisen puhelinpelin, jossa oli sitten myös tunnarina tämä Indiana Jonesin muistettava tunnari ja sitä sitten tuli pelattua ja mä en ollut silloin siis, mä muistan sen niin, että se oli ensimmäinen kosketus kokonaan Indiana Jonesiin, että mä en ollut sitä tunnariakaan ennen sitä Sä oot asunut tynnyrissä. Joo, ja siis mietin 2008 vuonna. Mä oon ollut silloin joku 11, ei oma varmaan jo jotain 13-14, mutta kun kuitenkin, että sitten, en aloittanut Indiana Jonesia 4, että sitten mä ostin DVD-boksin, jossa oli kaikki nämä 1, 2, 3, 4, sitten pari vuotta siitä puhelinpelistä. Ja sit katoin alusta asti kaikki. Mutta siitä se on sitten lähtenyt ja nyt se nykyään kuuluu suosikkiseikkailuelokuviin. Mulla lähti isäukosta ja sulla lähti puhelinpelistä. Mietin, joo, se on vähän. Mutta hyvä, että on antanut sitten elokuvillekin mahdollisuuden, eikä vaan sille kämäselle pelille. Mutta joo, siinä kun vähän muistelua
Oletteko te pelannut näitä Indiana Jones PlayStation-pelejä tai muita? Onks niitä semmosia muuta kuin Lego-pelejä? On, mutta ne on vissiin aika kämäsiä. Mä en oo perehtynyt muuta kuin tuo puhelinpelijuttu. Yksi pleikkapeli, sehän on tosi kehuttu. Okei. Onko? Okei, mä oon ollut ihan... Sijoittuu Atlantikselle. Okei. Mä oon ihan tynnyrissä tässäkin. En ole pelannut, mutta on kuullut asiasta paljon. Koska Joo. mulla on ollut vähän toive silleen, että Indiana Jonesista saisi tulla semmonen kunnon seikkailupeli silleen. On niitä, mutta ne on suuri osa vissiin aika kämäsiä. mitä mä Okei, oon ymmärtänyt. joo. No niin. Paitsi tämä kyseinen peli. No se kyseinen. Pitää kyllä Palataan perehtyä. siihen vaikka Voidaan palata. leffan kohdalla. Okei, no niin. Joo, mutta sitten lähdetään muisteluista siirtymään leffojen läpikäymiseen. Ja ensimmäisenähän meillä on Ika ensimmäinen. Tai hei, käydäänpä tätä asiaa kun hyvin tälleen hyppii, mutta kuuluu meidän tyyliin. Haluaako Teemu lyhyesti kertoa, että miten tavallaan Indiana Jones syntyi? Indiana Jones syntyi. Joo, Steven Spielberg olisi halunnut ohjata James Bond-leffoja, mutta tuottajat eivät tähän suostuneet, koska Steven Spielberg ei ole englantilainen, vaan amerikkalainen ohjaaja. Joten siitä masentuneena hän päätti lähteä George Lucasin kanssa vähän etelän matkalle lomailemaan. Ja George Lucas heitti, että hei, että mulla olisi tällainen arkeologi-tyyppi, jonka nimi voisi olla Indiana Smith. Ja tästä Steven sitten otti kopin, että joo, tehdään, joka matkustelee James Bondin tyyppisesti maasta maahan ja on naisia ja sitä rataa. Et vähän samaa, mitä oli myös sitten Bondeissakin. Kyllä, mutta Smith-nimestä luovuttiin ja tilalle tuli Jones. On se parempi kyllä Jonesina kuin Smithin. Ja Indiana nimi taas tuli George Lucasin koirasta. Okei, joo. No niin. Aivan. Sen koiran nimi oli Indiana. Kyllä. Aivan. Joo, ja näistä asetelmissa sitten onneksi Spielberg ei luovuttanut, vaan lähti. Onneksi Spielberg ei päässyt ohjaamaan Bondia, kun meillä ei olisi muuten Indiana Jones. Ei ois. Ja eka Indiana Jones kadonneen aarteen metsästäjät tuli sitten 1981. Se ei ole Indiana Jones ja kadonneen aarteen metsästäjät. Niin, joo, totta. Joo, se on aina kun tuolla kun listataan jotain kaikkien aikojen seikkailuelokuviakin, niin siellä tulee sitten just tämä kadonneen aarteen metsästäjät, eli Riders of the Lost Ark-nimi. Niin sitä jossain vaiheessa vielä kun oli silleen, että mikäs tää on? Ai niitä on se Indiana Jones. Joo. Vasta kun kakkososa tuli, niin sitten mukaan pompsahti päähahmon nimi. Joo, kyllä. Oliko se, tiedätkö että oliko tarkoitus siitä heti ekan kohdallakin silleen, että tätä tullaan jatkamaan? Joo, oli. Tarkoitushan oli tehdä 3 leffaa. Okei, joo. Mutta tietenkään sitä ei tiedetty, että tuleeko siitä suosittu siitä hahmosta, niin ehkä siinä ei viitetty sen takia ottaa riskiä, että hahmon nimi olisi jo leffan nimessä. Aivan. Okei, joo. Ihan järkeenkäypältä kuulostaa, mutta toisin kävi sitten ja menestyshän siitä tuli sitten Indiana Jonesista. No, ihan ok. Ihan ok menestys, ei mikään lähde tietenkään niin kuin räjähtävästi tolleen. Mutta joo, jep, puhutaan sitten tästä kyseisestä leffasta. No niin, eli ekan leffan juoni lyhkäisyydessään on se, että Indiana Jones kilpailee pahuuden voimia vastaan löytäkseen legendaarisen liiton arkin. Ja nämä pahat voimat tässä ovat ihan kuin natsit, jotka haluavat kovasti saada tämän liiton arkin käsiin ja sillä sitten käyttää sitä ihan kuin pahoihin tarkoituksiin. Mutta Indiana Jones ei anna periksi ja siitä niin kuin jahtaamisesta tulee sitten suuri seikkailu. Kyllä. Siellä sitten riittää niin kuin Indiana Jonesin kohtaamisia hänelle menneisyydestä tuttujen henkilöiden kanssa ja tulee jonkun säpinää ja seikkailua siinä, että Tunteita ja tuoksuja. kyllä, joo, elokuva alkaa jo silleen kun miettii, niin siinähän ollaan jo viidakossa ja siinä on jo heti toimintaa ja on tämä joku ikoninen tämä
luolajuttu, jossa Joo. mennään sinne kun etsimään sitä, mikä tämä kultapatsas onkaan. Indiana Jones, just niitä ikonisia kuvia, kun hänellä on onko se hiekkasäkki siinä ja Joo. hän yrittää sen ratkaista nopeasti. Hän tietää, että tässä voi olla joku juju ja näin, niin siinä ja lähtee sitten, heti he kokee sitten kieroutta tuossa matkallaan ja kohta siinä sitten elokuvan pääpahis niin sanotusti Belloq joukkoineen ilmestyy paikalta. Ja Belloq on kans tämmönen kuin arkeologi myös. Ja ennen sitä on legendaarinen iso kivi lähtee vyörymään. Joo, aivan. Jota on käytetty Crash-peleissä. Niin Kyllä, mutta se on pöllitty myös tähän elokuvaan. Se on pöllitty Carl Parksin Akuankka-tarinasta vai roolista. Okei. No Toi niin. pitäisi tietää vanhan Akuanka. Niin, pitäisi nyt. Meillä on Teemu täällä tänään. Niin. Onneksi Teemu pelasti. Kyllä, eli se on sieltä sitten lähtenyt, joo. No, Suoraan pöllitty käsikirjoitukseen sieltä. mutta toimii. Toimii. Kyllä, se on jännittävimpiä elokuva-aloituksia, mitä tietää eka Heti puolella. mennään. On ja onhan siinä koko siinä aloituksessa se, miten Indiana Jones tuodaan katsojalle. Synkkää kuvaa metsästä ja sitten meillä on vähän siluettia. Joo, Totta. kyllä. Ruoska viuhahtaa ja vetäsee Joo, ja pahiksen aseen pois. kyllä. siitä. Ja sitten kasvot ilmestyy. Kyllä, ja Harrison Fordin kasvot ilmestyy. Kyllä, ai että. Joo. Onneksi Harrison Ford eikä Tom Sellekin. Mitä Ai se niin, sanotaan? siinä, joo, On Tom huono Selleck. lausuma. Joo, Tom Selleck. Sehän oli, Tom Selleck oli kans yksi varten otettava vaihtoehto. Oliko hän ihan ensimmäinen sille, että hänelle kirjoitettiin? Vai oliko tässä mitään, että Steven Spielberg ja En Lucas muista oli... kirjoitettiinko, mutta hänelle suoraan tarjottiin tätä roolia. Okei. Mutta koska hän teki Magnum-nimistä TV-sarjaa, niin hän ei voinut sitten lähteä. Magnum. Onkohan häntä TI-taso. harmittanut sitten jälkeenpäin, ettei ole lähtenyt tähän, en tiedä. Vaikea sanoa. Kyllä. Ainakin itseäni harmittaisi, jos näin olisin. Että jos Tompan hän olisi saappaissa. ollut siinä. Niin. Niin, Ky- siis ehkä ei ole niin, että jos niin. niin. olisin Tompan saappaissa, Kyllä. olisi harmittanut. Joo, Mutta harmittaisi sekin, jos Tomppa olisi siinä. Kyllä. Joo, Harrison Fordissa on jo tosi paljon sitä karismaa, mitä olisi ollut totta kai Selleckissäkin, mutta ehkä hänessä olisi ollut liikaa jollain tavalla Selleckille. Mies ja viikset, iso mies. Niin. Mutta joo, hetihän alussa, Fordhan oli jo tuttu Star Warsista tässä vaiheessa. Oli, ja George Lucashan ei olisi halunnut roolittaa Indiana Jonesia, ei Harrison Fordia Indiana Jonesiksi. Just tämä Han Solo-roolin takia. Okei, eli siinä Jaa. oli sitten mahdollisesti Spielbergillä ja Lucasilla jotain pientä vääntöä sen suhteen. Joo. Joo, Mutta toisin kävi. toisin kävi, kyllä. No pakko sanoa kyllä, että en mä tiedä, vetää niin ikonisen roolin Indiana Jonesin ja Harrison Ford, että olisiko siihen toisaalta, pystyisittekö te edes kuvittelemaan tuommoisen Ei, siitäkin, näyttelemään? siihenkin vielä palataan varsinkin niissä 2 viimeisessä elokuvassa sitten, että kun voiko sitä, jos sitä halutaan jatkaa sitä hahmoa jostain järjettömistä syistä, mikä on aina mahdollista nykypäivänä, niin voiko siihen kuvitella ketään, mutta se, että Harrison Ford on jo tässä lunastaa ja tekee jo ekassa leffassa sen, että se on niin Indiana Jones, että hänen palossaan näkyy se, että tässä on hänen uransa merkittävimpiä rooleja käsillä. Mutta joo, sitten mielipiteitä kyseisestä leffasta. Haluatko Kaitsu aloittaa? Sä nyt tuoremmiltaan oot nähnyt tällä viikolla tämän leffan. No joo, siis tää oli nyt toinen kerta, kun näin tämän elokuvan niin kuin ihan alusta loppuun. Ja siis jopa toimi nyt tokalla kerralla itse asiassa vähän paremmin, että jotenkin pääsi uppoutumaan nyt syvemmin tähän leffaan, että varmaan olisiko ollut ekalla kerralla taisin katsoa sen silleen 2 osassa, niin nyt kun sen katsoi silleen yhdeltä istumalta, niin ei niinku fokus missään vaiheessa lakannut. Mutta siis onhan tää nyt ihan huikeeta tämmöstä aivot narikkaan tämmöstä
seikkailuelokuvaa, niin kuin sellaista henkeä tässä todella paljon siis pitää hyvin otteessa. Kyllä. Et siis, ja ei niin kuin, kuitenkaan juonellisestikaan mikään niin kuin typerä elokuva, että tässä on niin kuin, kyllä hyvä juoni, että on niin kuin, paljon semmoisiakin typeriä toiminta- ja seikkailuelokuvia, jossa se juoni ei oikeastaan kiinnosta, mutta tässä se juonikin on myös sellainen, että se on kaikkien niin kuin, mieleen siinä mielessä, että sä et vaan katso sitä vaan sellatteella, että kyllä sun pitää keskittyä niin kuin tässä tähän juoneen jonkun verran, tässä... että sä voit tässä vaan puhelimella olla koko ajan. Joo, eikä elokuvissa ylipäänsäkään no ei olla. Niin, mutta siis silleen... Joo, tajuan mitä tarkoitit. Mutta tässä on kyllä hyvin käytetty lähdemateriaalia ja huomaa, että tai tässä tulee hyvin ilmi, että Spielberg rakastaa myös sitä, että kun syventyy siihen aineistoon, mitä arkeologit esimerkiksi, tai mitä siihen arkeologin työhön kuuluu ja mitä tämmöiseen, on varmaan perehtynyt aika hyvin erilaisiin aarteisiin, mitä voi maailmasta löytää. Joo, siis paljon yksityiskohtia. Historiajuttuja ja näin, kyllä. Yksityiskohtaisia asioita paljon, niin kuin, että miten kaikki medaljongit ja kaikki tämmöiset liittyy, että sun pitää ensin saada toi tietty esine tuolta, jotta sä pystyt hyödyntämään tätä toista esinettä sen kanssa ja kaikkea tämmöistä, että se ei ole vaan se, että mennään paikasta A paikkaan B ja haetaan toi tuolta, vaan sun pitää niin kuin oikeasti nähdä vaivaa sen eteen, että sä teet sen asian oikealla tavalla. Ja paljonhan tää juoni viittaa siihen, millä Steven Spielberg ja George Lucas halusi antaa kunnia, eli vanhoille sarjaelokuville, joita näytettiin aikanaan leffateatterissa ja sitten ne päättyy aina sellaiseen cliffhangeriin. Nämä Indiana Jones-leffathan voi niin kuin pätkiä. Että siinä päättyy aina yksi jakso tavallaan pienen cliffhangerin, josta pelastaudutaan sitten seuraavaan seikkailuun tai niin kuin kiipeliin. Ja taas cliffhangeri, josta pelastaudutaan. Joo, se on tällä tyylillä rakennettu tää koko leffa ja muuten. Loputkin leffat. Kyllä. Aika mielenkiintoinen pointti, ja mä olin edes ajatellut tolleen. Joo, hyvin kunnioittaa kyllä niitä tarkoitusperejään sitten, että kyllä. Eli tavallaan uskollinen sille, mistä se on ottanut niin kuin myös vaikutteita. Joo, ja tämä ei todellakaan tunnu. Ja nekin oli siis seikkailuelokuvia, mitä aikanaan näytettiin ilmeisestikin siis Yhdysvalloissa leffateatterissa, niin lyhkäisiä lyhyt elokuvia, jotka sitten tosiaan päättyi siihen klippaan. Oliko ne esimerkiksi jatku seuraavalla viikolla. Oliko esimerkiksi näitä Tartsaneita, mikä tämä Tartsanin pääosanäyttelijä on, tämä Weissmuller? Johnny Weissmuller. Joo. Oliko ne näitä vai oliko se, ei, tarkoitatko sä nyt jotain? Ihan, joo, kyllä. En ole nähnyt. Joo, okei. Okay. Mutta joo. Mutta itse asiassa saattaa Tartsaneistakin olla. Okei. Okay. Hyvin mahdollista. Jotenkin kun miettii, niin voisi olla ihan luonnollinen. Mutta sitten kun puhuttiin sitä, että tässä on ollut just semmoinen agenda, että kun ei saatu bondeja tehdä, niin nyt tehdään tämmöinen. Ja siinähän sitten heti, etenkin tuohon ensimmäiseen sitten kohdistuu se, että no miten se on nyt onnistunut, niin jotenkin kun miettii, niin mun mielestä on siinä on onnistuttu ilman mitään mailan puristamista niin silleen tosi luontevasti hyppäämään. Ei edes tunnu siltä, että tämä on nyt semmoinen, että nytpä yritetään ihan kun tehdä meidän Jenkkilän Bondi. Vaan tässä on oikeasti ihan kun otettu tavallaan ihan selkeästi oma hahmo, ei mitään kopiointeja ja silleen. Siellä on niitä samoja ihan kuin aineksia. Joo, mutta mennään ihan omalla tuotteella niin kuitenkin. Joo. Ja kyllä mä voin tätä leffaa omissa kirjoissaan laskea kaikkien aikojen viihdyttävimmiksi, mutta myös ihan kun semmoinen seikkailuelokuva genren, niin ihan kärkileffoiksi. Ja sitten paljonhan sen jälkeiset leffat on ammentaneet tästä. Kyllä, joo. Että tämä on ollut sellainen suunnannäyttäjä seikkailuelokuville. Kyllä, joo, kaikki Tomb Raiderit ja nämä National Treasure-leffat ja muut on ottanut kyllä, niinku, ne ei varmaan olisi niinku sellaisia ilman Indiana Jonesia. Joo, ja mikä tämä Michael Douglasin, tämä vihreän timantin, mikäs tää on? Vihreän timantin metsästys ja Niilin jalokivi. Joo. Hyvin vaikea kuvitella niitäkään silleen
ilmestyneen juuri sellaisena Itse ilman asiassa tätä. Vihreän timantin metsästyskäsikirjoitus oli jo olemassa ennen Indiana Jones. Okei. Okei, no niin. No, eli tässä sitten ehdittiin niin ensin. Joo. Kyllä, mutta... Visuaalisesti kanssa pakko sanoa, että niin kuin, vaikka elokuva on tullut vuonna 1981, niin kyllä noi visuaaliset efektit on sen niin kuin, jopa on oikeasti hienon näköisiä. On. Tykkään jopa ehkä enemmän justiinsa siitä, että siinäkin on hyödynnetty hyvin paljon kaikkia näitä stop motion tyyppistä animaatiota ja muuta, että ei ole, niin kuin, ei ole ollut semmoista CGI-efektien käyttöä. Ja mun mielestä ne on paljon jopa karmivamman näköisiä sit kun niinku näiden hahmojen naamat vaikka sulaa tai jotain, niin ne on jopa puistattavampia. Ne on elävämmän näköisiä jopa sillä tavalla mun mielestä. Mun mielestä mä en ymmärrä siis, no joo, ymmärrän totta kai, että CGI:lla pystytään tekemään tietysti realistisemman näköisiä, mutta sitten taas se, että kummasta mulla nousee enemmän karvat pystyyn, niin kyllä se on niinku enemmän tämmöinen stop motion tyyppinen animointi, millä niin kuin missä näytetään tämmöisiä raakoja efektejä, niin se toimii itselle paljon paremmin. Kyllä, joo. Mutta tosi eeppistä menoa on hienoja elokuvan loppupuolella autokohtauksia ja tällaista. Niin kun... Ja siis eikö hieno sille, että sä tiedät kuitenkin, että joo, kyllähän se nyt aina selviää noista tilanteista, mutta silti jotenkin jännittää aina. Ja onhan tuohan siinä jännitystä lisää se, että kun tietää, että noit on tehty oikeasti noissa tuntit. Niin. Ei ole tietokoneen varassa tehty, kyllä. että sitä mennään oikeasti sen kuorma-auton ali sieltä. Niin, kyllä. Joo, siinä on käytetty ajatusta ja Spielberg on ihan kun pienestä pitäen tykännyt ihan kun tehdä elokuviaan silleen, että ihan kun siihen kunnolla siihen tekniikkaan harjoitetaan sitä ihan kun tapaa toteuttaa joku visio, niin tässä on kans ollut vahvasti sitä, että ollaan tehty itse ja totta kai iso rahoitus studiolta, mutta hienoa jälkeä. Kyllä. Onko vielä tästä ekasta indistä jotain mielen päällä? No ei sinänsä. Pakko nostaa, koska englannin kielen taitoni on erittäin heikko, en osaa lausua nimiä, mutta tämä Sallahin näyttelijä. John Rhys Davies. Just hän. Niin mieleenpainuva roolisuoritus ja hahmo. Joo, siitä Niin oliko tämä se, mitä oli se indin kaveri? Oli. Kyllä. Oi että se oli kyllä siis, se oli jotenkin niin sympaattinen hahmo, mutta samaan aikaan jotenkin sellainen, niillä oli hyvin semmoinen veljellinen ystävyyssuhde kuitenkin, että... Joo, ja tollaisia seikkailuelokuviin, niin se on melkein kun pakollistakin olla päähenkilö sankarille semmoinen joku Aisa Pari sille. Joo. Tässä kohtaa pakko sanoa, kun myöhemmin sitten tuli katsottua Taru Sormusten herroja ja selvisi, että tämä sama näyttelijä esittää Gimliä. Ja miettii, minkä kokoinen hän on ja esittää Kääpiötä. Että hauskasti toteutettu. Tämä nyt eli Trinidad. Joo, mutta mä välillä aina unohdan tämän jutun. Joo, näistä kahdesta saisi sitten hyvä semmoisen oma spin-off buddy-elokuvan melkein tyyppi. Tai ei nyt ehkä spin-offaa, mutta niinku semmoisen oman buddy-elokuvan vielä, missä nämä kaksi vaan seikkailee tyyli. Tai nyt mitä helvettiä mä nyt selitän. Seikkailehan ne tässäkin. Joo, mä menin ihan ajatuksestani solmuun taas. Joo, mutta mennään nyt eteenpäin. Indiana Jones spin-off-elokuvat, jossa on aivan samat hahmot. Ei saa. No niin, mä tätä just mietin tässä. Mä sekoilen. Tämä on merkki, että nyt eteenpäin. 1984 tuli sitten jo toinen Indiana Jones. Ja se oli sitten nimellä Indiana Jones ja tuomiotemppeli tällainen suomeksi. Mä tykkään, pieni välijuttu, mä tykkään, että nämä on ihan kun suomennettu ja näissä leffoissa on esim. Vielä vahvana se muistijälki siitä suomennosta. Samaa mieltä. Joo. Niin totta. Ja kun kaikkia leffoja ei nykyään enää suomenneta, varsinkaan jos ne suomennetaan, niin niitä ei suomenneta hyvin. Siis tää on ihan hemmetin hyvä. Tää on mun suosikki näistä 3 Indiana Jonesista, minkä mä no niin, sieltä tuli jo vahva heitto. Ja hauska, että tämähän sijoittuu ennen kadonneen aarteen metsästä. Totta. Okei. Joo, mä muistan, kun mä katsoin tän ekan kerran, niin mä olin silleen, että mitä ihmettä, että tässähän on niinku, onko tää vuotta aiemmin? Muistaakseni ykkönen on 1936 ja tää sijoittuu vuoteen 1935. No anyway. Haluaako jompikumpi kaifareista heittää nytten
tämän leffan lyhyen juoniselosteen? Joo, eli juoniseloste lyhyesti on tällainen, että Indiana Jones on nyt eksynyt sitten kaukoitään ja tehtävänä on hakea pikkukylästä varastettu pyhä kivi ja pelastaa nämä kylän lapset sitten tämmöisen pahuuden niin kuin voimilta. Kyllä, siinä se on lyhkäisyydessään. Tämähän leffa on jo sitten ainakin omasta mielestäni kun astetta synkempään menee. On joo. On, mikä juontaa siitä, että Steven Spielberg, oliko hänellä vaikea avioero siinä justiinsa taustalla. Joo. Hauskaa, että tästä kyseisestä leffasta löytyy sitten uusi nainen, jonka kanssa on edelleenkin naimisissa, eli tämä naispääosan esittäjä. Aivan. Joo. Tässä on hauska, mistä tämä alkaa sellaisesta klubista. Ja koska tuottajan on häärinyt George Lucas niin kuin aikaisemmissa leffassa ja myöhemmissäkin leffoissa, ainakin 3, niin on viittauksia Star Warsiin, niin tämä klubihan on Obi-Wan Club. Eli Obi-Wan klubi. Joo. Kyllä, tämän leffan alussa on vahva jotenkin, tulee vahvemmin kuin koko ykkösleffassa, niin tulee semmoinen Bond-fiilis. Tai Casablanca-fiilis. No joo, joku muu kuin Indiana Jones-fiilis kuitenkin, joka sitten totta kai sopii leffaan. Joku sellainen Bogart-fiilis, koska Harrison Ford on pukeutunut, tai siis Indiana Jones on pukeutunut. Kyllä. Valkoisen pukuun. Totta. Kyllä. Joo, mutta siitä sitten aika lailla lähdetään just siihen taas uuteen seikkailuun. Ja heti elokuvan alkupuolella meille esitetään sitten taas Indiana Jonesin uusi tämmönen apuri, oikea käsi, eli Short Round, eli tämä aasialainen pikkupoika, joka on siis kyllä mun mielestä aivan siis huikea tässä leffassa. Mun mielestä aivan loistava tämmönen comedic relief tähän elokuvaan ja hemmetin hyvä sidekick. On, ja siis kun pikkuvanha lapsi, mutta kun joskus ne ärsyttää ne pikkuvanhat lapset, mutta tässä tulee heti semmoinen, että toi on päällikkö, kuin moni aikuinen tässä elokuvassa. Mutta kaikkien mielestä tämä leffa jakaa myös paljon mielipiteitä. Itse ohjaajahan ei tästä leffasta juurikaan välitä, koska hänen mielestä se on liian synkkä. Ei ole tarpeeksi huumoria ja myös katsojissa se jakaa mielipiteet just tämän Short Roundin takia ja sitten tämän... Monet ei ole tykännyt. Eikä ole tykännyt tästä naishahmosta, jonka nimeä... Sitä mä en ihmettele yhtään, koska mulla menee hermosen Willi oli naishahmo. Aivan. Joo, Kate Capshaw. Siis se on kyllä, mulla menee niin hermo siihen sen, minkälainen se hahmo on ja ylipäätään siihen kauheeseen huutamiseen ja kiljumiseen ja tällaiseen niinku... Mut ite on taas aina tykännyt niistä, että se on niinku iskenyt omaa huumoria. Se on parhaimpia kohtauksia, kun ne on siellä yöpyvät siellä viidakossa ja tää Willi hätistelee sitä norsua siinä ja sit se onkin käärme ja sit se kemia, mikä on Harrison Fordilla ja tällä Short Roundin näyttelijällä Jonathan K. Guanilla. Niin, kun pelaa korttia siinä. Kyllä. Se on aivan huikea. On, joo. Sille sä kusetat mua ja sitten Indio on silleen, mikä sulta löytyy täältä hihasta? Joo, tossa on semmoinen sielujen sukulaisuus, että vaikka niillä on tosi iso ikäero, niin tuli se vaikutelma jo siinä, että ihan kun olisi pelannut jo 10 vuotta sitten korttia. Niin, ja siinä on myös sellainen isä-poika. Joo, vaikka ei tietenkään ole isä ja poika, mutta niin kuin samaa fiilistä. Kyllä, joo. Kyllä. Että se semmoinen kasvatti lapsiin tavallaan Indille siinä ja ei saakeli, ne sopii kyllä todella hyvin yhteensä, niiden henkilökemia on todella niin kuin, toimiva ja uskottava. Että se ei ole sellainen niin kuin, väkisin väännetty tai niin kuin, päälle liimattu. Ja se ei ole myöskään mitenkään päälle liimattu se niiden ystävyyssuhde, vaan se on oikeasti sellainen, että se on niin kuin, ainakin itselle oli niinku tosi helppo ja uskottava niinku se ystävyys heillä. Joo, ja se on yksi niitä voimia niiden kemiaa, niin, joka kannattelee läpi koko leffa ja tekee aika iso osa ainakin itselle siitä leffan kun onnistuvuudesta. Kyllä. Totta kai tarinakin, eikä omasta mielestä tarina pääse ihan ykkösen tasolle, mutta kun just ne synkät jutut itselle iskee, että siellä on sitten, mihin tämä nyt sijoittukaan,
tää leffa, mihin paikkaan. Olisiko justiinsa Intiaan muistaakseni? Joo, niin siellä oli sitten tää heimo ja siinä oli, kun niillä oli hyvin synkkiä rituaaleja ja Jep. tällaista oli tätä kun meillähän leffa-aikana esimerkiksi tää pahis, niin mitähän nyt, siinä oli tää sydänjuttu ja Joo, niin tosi raakoja. Joo, se on kyllä kuvia. oikeasti aika niinku jopa edelleen aika hirvittävä kohtaus jopa katsoa, kun se, ja sit varsinkin kun se, siinä vaiheessa kun se on ottanut sen sydämen pois. Alimaa. No niin, Teemu repii meiltä kohta sydämen rinnasta. Niin se kohtaus sit kun se menee se rinta uudelleen kiinni, niin se on jotenkin niinku niin puistattavan näköinen, miten kuinka se niinku kaikki se lihasmassa tavallaan palautuu silleen. Mutta se oli myös, tämä on ensimmäinen Indiana Jones, minkä on nähnyt, mutta kyllä se ainakin niinku pikkupoikana se iski, kun oli vähän pelottavaa meidän. Joo, kyllä. Ja ennen olleet tapahtumat, ne just ötökät siellä. Jep. Se työtää sen käden pelastaakseen Indin se Vili ja on Mato ja Loger. Siis se muuten, mikä tässä näissä Indiana-leffoissa toistuu hyvin usein, on se, että kun tulee joku kohtaus, missä on käärmeitä tai muita matelioita tai ötököitä, niin niitä on muuten ihan perkeleesti. Ja joka leffassahan on jotain. Ykkösessä on käärmeet, tässä on nämä ötökät, kolmosessa on rotat. Joo. Nelosessa on muurahaiset. Totta. Ja niitä on siis ihan niinku siis... Ja vitosessa on sähköankeriat. Niitä on aivan järkyttävä määrä. Niinku sillä mässäillään oikein. Tuodaan niinku katsojalle oikeasti se fiilis, että kuinka niinku puistatta... Niinku, hyi saakeli. Tuodaan ne ihmisten bobiat siellä. Joo, kyllä. Joo, ja niitä ei aina kun Hollywood-leffoissa etenkään niin tuoda tolla tavalla esiin, että vaikka tää on tämmöistä kun puhdasta viideleffaa isolla budjetilla, niin se on hienoa, että ne on joka leffassa mukana silleen ja kun inhimillistä. Ja aika hienoa, että ne on jokaisen leffaan ottanut erilaisen, kyllä, että se ei ole niinku, ettei toisteta sitä samaa niinku eläintä. ei toisteta täysin samaa juttua, kyllä. Niinku, tai käytetään samaa perusideaa, mutta kuitenkin se, että se on aina erilainen. Kyllä. Joo. Ja ne sopii, se on niinku niihin kohtauksiin, mihin niitä käytetään, niin se niinku sopii todella hyvin. Sopii. Tässä leffassa on mun suosikki näistä, kun on näitä ötököitä ja elukoita. Niin tässä on mun mielestä niinku paras. Kyllä. Jollain voi olla ne käärmeet siinä tykkäisestä. Joo, siis mulla on kanssa sama, koska mulla on niinku jotenkin kaikki ötökät on itselle niinku silleen hyi helvetti. Niin siksi just se siitä tulee itsellekin silleen, niinku, kun katsoo tätä leffaa, niin tuli vähän, että kiipeeks muakin joo, pitkin joku. Joo, sitten kun ne kulkee siellä Sword Round toteaa, että mitä täällä on? Tää tuntuu ihan onnenkekseen. Niin. Sitten katsoo sytkärit tai mikä kanssa katsoo. It feels like fortune cookies. Ei nää olekaan. Joo. Mä haluan vielä, ennen kuin siirrytään sitten seuraavaan, tai totta kai, onko teillä vielä tästä leffasta no siis jotain? joo, on. Pakko sanoa pääpahiksesta sellainen juttu, että hän ajoi hiuksensa pois tätä leffaa varten, pään kaljuksi. Ja hänellä ei koskaan enää kasvanut ne hiukset. Oho. Mitä helvettiä? Se oli kohtalokas hiusten leikkuu. Oli vissiin niin stressaavat kuvaukset, että meni hiusten kasvu vaan loppu. Ja sitten tässä leffassa oli paljon otettu niin kuin toimintakohtauksia, mitä oli suunniteltu jo ensimmäiseen leffaan, mutta no siis noihin toimintakohtauksiin otettu tähän näin, koska niitä ei pystytty käyttämään aikaisemmassa. No siis tuohon toimintakohtauksiin haluankin justiinsa mennä, että mun mielestä tässä on niinku jotenkin, tää on niinku mun mielestä aidointa Indiana Jonesia minun mielestä sen takia, että tässä mennään justiinsa niinku enemmän siellä viidakossa, että ykkösessä kuitenkin ollaan paljon siellä aavikolla. Joo. Niin tässä ollaan enemmän viidakon keskellä ja sitten mennään justiinsa siellä, niinku siellä luolassa tai siellä kaivoksessa ja mennään justiinsa niitä, se lopun se taka-ajokohtaus, kun ne menee niinku, ettei ole vähän aina sitä panssarivaunuja ja autoja ja hevosia, vaan mennään niitä kärryjä pitkin siellä. Ja, kyllä. Tästä tulee ihan vuoristorata fiilis. Niin joo, kyllä, joo. Ja sitten se kuinka hyvin sit se niinku Indiana Jones tunnari niinku sopii justiinsa todella hyvin siihen. Se luo niinku sitä tunnelmaa todella hyvin. Ja, siksi jotenkin tämä ehkä itselle iskee eniten. Että tässä on oikeasti eniten semmoista tietynlaista seikkailuleffa-fiilistä ja jotenkin semmoista aidointa indie-fiilistä. Että vähän harmittaa tietysti, että jos Spielberg on itse sitä mieltä, että tämä ei ole niinku hänen suosikkinsa. Siihen oli just, haluan vielä itse vähän
puhua siitä, että mun mielestä mieli on jotenkin mielenkiintoista tai jotenkin hienoa, että ei hienoa se tietenkään, että Spielbergillä on ollut vaikeita aikoja, mutta on aina enempi tai vähempi mielenkiintoista, jos jotain taiteentekijältä ihan kuin teokseen, jotain henkilökohtaisesta elämästä, vähän niin kuin jos se tapahtuu vahingoissa, ei laskelmoiden, niin tulee läpi omaan teokseen, niin se on mielenkiintoista. Ja tässä kun varsinkin jos Spielberg ei nyt näistä syistä oikein tykkää tästä leffasta, että tämä tuo esimerkiksi mieleen niitä vaikeita aikoja, tai hänen mielestä tästä tuli erilainen niiden vaikeiden aikojen takia, niin se on silti jotenkin hienoa, että tämä elokuva on päätetty kuitenkin tehdä, ja tämä on tämmöinen, koska se on sitten erilaista semmoista, ainakaan ei ole menty ihan kuin väärään suuntaan jollekin väkisin yrittämisellä. Ei, ja sitten se on mun mielestä kiva, että koska muissa Indiana Jones-leffoissahan on se, että matkustetaan moneen paikkaan, mikä on kiva juttu. Mutta on yksi sellainenkin leffa, että ollaankin vaan siellä yhdessä paikassa. Kyllä, joo, se on totta. Kyllä, mutta... Tosta vielä sellainen hauska cameo-rooli leffan alkupuolella, kun ne hyppää siihen lentokoneeseen, niin sitähän tulee siinä kiireessä heille näyttämään, niin näyttelijä Dan Aykroyd. Ai niin, kun mä näinkin täällä. Aivan, Dan joo. Aykroyd. Niin. Joo, mä olin unohtanut, että hän on cameossa tässä, kun täällä IMDb:ssä hyvin nopea. Vanha kun on Dan Aykroyd itse. Tämä on siinä vaiheessa ollut vaan nuori Aykroyd. Kyllä. Joo. Mutta se tästä elokuvasta, ja tämä varmasti kun omasta mielestä lunasti sitten kaikki. Ykkönen nosti korkealle tasoon, eikä ainakaan omasta mielestä tämä tiputtanut sitä. Ei missään oli luotto, nimessä. että toivottavasti seuraavatkin jatkaa kovaa tasoa. Ja sitten meni muutama vuosi taas, niin 1989 vuonna tuli 3. osa, joka kantoi nimeä Indiana Jones ja viimeinen ristiretki. Kyllä. Joo. Kyllä. Ja haluaako Teemu nyt heittää tämän leffan juoniselostuksen? En. Okei. No heitä silti. Heitä silti. Eli, Teemu on pakotettuna. Kyllä, eikä mulle edes makseta. Ei meillekään. Tää ei pyöri rahalla tää podcast. Mä oon köytettynä täällä. Niin. Joo, tässä leffassa Indiana Jones yhdistää voimansa isänsä kanssa löytääkseen Graalin maljan ennen vihollisiaan, eli Indin arkkiviholliset natsit palaavat. Ja Taas. Niin, totta, aivan kakkosessahan ei ollut natseja. Kilpajuoksu alkaa siis. Kyllä, ja elokuva alkaa tämmöisellä takaumalla. Takaumalla, jossa se, joka osaa paremmin lausua nimiä, niin saa lausua. Edesmennyt River Phoenix, eli aikansa kovimpia lapsitähtiä, niin näytteli nuorta Indiana Jonesia tässä, joka oli kun tässä takaumassa, niin oli silleen jollakin tämmöisellä seikkailuretkellä. Partiossa oli. Ja sehän sitten viittasi siihen, mitä elokuvan aikana sitten selvitettiin, että se on hauska ne alkukohtaukset, mitkä tuo niinku hahmoon tavallaan lisää, kun Harrison Fordilla on leuassa arpi, mikä on tullut aikanaan auto-onnettomuudessa, ja tässä selitetään tässä leffassa, että miten Indiana Jonesilla on leuka arvessa, niin on kun nuori Indiana Jones tippuu juna menee, missä on vaunuja, sirkusvaunuja, Kyllä. ja tipahtaa yhteen vaunuun, jossa on sitten leijona, ja siellä on ruoska, ja Joo. Niin se siinä ensimmäisen kerran ruoskaa viuhahtaa. Joo, ruoskalla viuhahdus. Ei se nyt viuhahda siinä. Ruoskaa siinä ensimmäistä kertaa käyttää ja se napsahtaakin omaan leukaan, joten tästä saadaan selitys, että miksi Indiana Jonesilla on arpi tossa. Ja sitten tulee kaikkea muitakin, saa se on ollut hyvä opetus. Hatun siellä lopussa ja Kyllä. Näin poispäin. Mutta se on ollut hyvä opetus tolle, että tää tulee olemaan sun kuin ykkös kuin arkeologian välineitä tommonen, joka on hyvä olla taskussa mukana, mutta sun pitää opetella käyttää se, ettei tule haavereita. Ja sitten
alkutakauman jälkeen siirrytään niinku itse leffaan ja palataan niin sanotusti nykyaikaan, eli sinne, edetäänkö tässä 30-lukua? Joo. Vai Joo, 40-lukua? 30-40-luku, jotain sitä aikaa. Kyllä. Jep. Mitäs fiiliksiä tästä leffasta? Sen mä tiedän, että Teemun yksi lempparinäyttelijöitä ja hänen myös lemppari Bondinsa, niin Sean Connery esittää tässä Indiana Jonesin isää. Kyllä. Siis tämähän on ollut aina vaikea miettiä, että mikä on paras Indiana Jones-leffa. Tämä on ollut aina vähän silleen, että onko se ykkönen vai onko se tämä. Koska tässä Sean Connery tuo niin paljon lisää. Ja häntähän pyydettiin sen takia tähän mukaan, koska hän on ollut James Bondi. Ja Steven Spielberg halusi ohjata James Bond-leffan, jossa olisi vielä Sean Connery näytellyt. Joten looginen, että kuka muu voi olla Indiana Jonesin isä kuin Sean Connery. Sean Connery. Ja Sean Connerylla oli, että hän ei missään nimessä halua tehdä niin kuin Bond-maista hahmoa, ei sellaista tosikkohahmoa. Tehdään tästä tällainen vähän höpsy, hupsuhahmo ja sehän toimii. Hauska nippelitieto silleen, että heillähän ei ole kuin 12 vuotta ikäeroa Harrison Fordilla ja Sean Connerylla. Aivan okei. Okay. Kyllä. No mutta ei sitä kyllä huomaa tässä leffan aikana. Hyvä roolitus isäksi tossakin mielessä, että kyllä ne sen verran, kyllä se näyttää, että niillä olisi vähän enempi ikäeroa. Sean Connerylla on harmaat hapset ja näin, niin. Mutta jotenkin sitten tässä leffassakin pidetään siitä, että on tämä Indiana Jonesilla aisapari ja se on nyt sitten hänen oma isänsä. Kyllä. Ja jotenkin tässä nyt justiinsa sitten, kun puhuttiin siinä, että kakkosessa Short Roundilla ja Indiana Jonesilla oli tämä, niinku, kuinka niinku heidän se yhteinen kemia oli niinku silleen, että he olivat vähän niin kuin isä ja poika. Niin sitten taas tässä tulee tässäkin se silleen, mutta se tulee semmoitteella eri tavalla esille. Vähän semmoitteella, että isä on vähän etäinen ollut Kyllä. aina ja sitten se niin kuin näkee heidän niin kuin siinä henkilökemiassa ja semmoitteessa toiminnassa, että niiden on vähän kummankin niin kuin vaikea olla vähän toistensa seurassa, mutta kuitenkin Indy lähtee kuitenkin pelastamaan sitten isäänsä, tai etsimään itseänsä ja lopulta joutuukin sitten myös pelastamaan. Niin tässä on ehkä sellainen ensimmäistä kertaa Indiana Jones-leffoissa sellainen niin kuin hahmojen jonkinnäköinen niin kuin kaari. Joo. Että nehän ei ole aikaisemmissa leffoissa kehittynyt yhtään mihinkään, Totta. mutta tässä niin kuin se isä-poika-suhde syventyy, se lähentyy. Kyllä, joo. Että se on siellä leffan lopussa, kun Indiana päättää sitä kraalinmaljaa yrittää sieltä rotkosta. Kyllä. Ja koko leffan ajan isä on puhunut, että junior. Ja sitten se sanoo ekaa kertaa Indiana. Joo. Niin, siinä on sellainen niinku eka kontakti heillä kunnolla. Joo. Totta. Okei. Isä. Kyllä. Joo. Mutta muutenkin siis se, että kuinka se on hieno nähdä se sen elokuvan aikana se heidän niinku, että kuinka he niinku pikkuhiljaa lähenee ja kuitenkin heissä kummassakin näkyy se, että kummakin on hyvin semmoisia hyvin fiksuja ja viekkaita, mutta sitten toi Sean Connery, mikäs hänen roolihahmonsa nimi nyt? Henry Jones. Koska Indiana Jonesin nimi paljastuu tässä leffassa. Aivan. Henry Jones Jr. Totta. Aivan. Niin, Henry Jones on sitten justiinsa kritisoi, tai ei välttämättä kritisoi, mutta kommentoi sitä Indin sellaista tapaa, että tällä tavalla sä harsat arkeologiaa tyyppisesti. Ja niin sitten kun isäpappa on vähän sellainen rauhallisempi ja vähän perinteisempi, sellainen tutkivampi, kun sitten taas poikansa on vähän rämäpäisempi ja enemmän sellainen toiminnallisempi. Ja silti niin. Molemmat on naisten miehiä ja on käynyt samaa naista sitten. Totta. Siinä oli sekin, joo. Kyllä. Joo, ja ultimaattiset Hollywood-naisten miehet, Harrison Ford ja Sean Connery, niin silleen, ja jotka on näytellyt, etenkin kun tunnetaan Valkokankalla siinä, siitä mä en tiedä mitään, kun sitten Valkokankaan ulkopuolella, mutta se on hienoa, että ne kohtaa, kun nämä valkokangas naisten miehetkin kohtaa samassa leffassa. Joo, totta muuten.
Kyllä. Ja hyvää semmoista heidän välistä semmoista kuittailua koko aika. Että että se ei ole heti sellaista, niinku, että kaikki on niinku hyviä, kaikki toimii, vaan koko aika vähän niinku kuittaillaan toiselle silleen sen omasta toiminnastaan. Ja yksi hauskimpia kohtauksia on se, että ne ajaa moottoripyörällä karkuun natseja. Joo. Sitten se Indiana Jones heittää sen jonkun, onko se lipputangon sinne etupyörän väliin ja natsi vetää siitä ympäri ja sitten se Indy vähän naureskelee siinä ja katsoo isää, että tää oli hauska juttu. Ja Niin totta, joo. isä on siinä ilmeellä, että nyt ei ollut kyllä hyvä juttu. Jep. Mutta joo, mä muistan ton kanssa. Loistava. Mitä on varmaan kaikilla oman Joo. isiemme kanssa ollut kohtauksia, että sä heität jonkun omasta mielestä niin kuin hyvän vitsin ja sit sieltä tulee vähän sellainen ilme. Kyllä. On jo hiljaa. Joo. Että hyvin inhimillinen isäpoikasuhde tulee tästäkin ilmi. Mä tykkään myös tämän elokuvan lopetuksesta. Tai se loppu, mihin tämä elokuva tulee, niin se jotenkin, kun sanoit myös sitä, että oli tarkoitus tehdä trilogia, niin tämä jotenkin hyvin päättää sen, että tähän olisi voinut Indiana Jonesin seikkailu päättyä. Kyllä sehän päättyy auringon laskuun. Niin hyvin semmonen jo implikoi jopa sellaista, että tämä päättyy. Hyvin tämä klassinen lopetus, monta kertaa tehty elokuvassa, kun tarinan lopetus tälleen, ja siitä tuli jo se olo, että no näinhän tämä pitikin mennä ja näin tämä pitää visuaalisesti lopettaa, mutta sitten vaan aikaa ehkä kului liikaa, että me saatiinkin 4. Siirrytäänkö 4 vai mennäänkö vielä 3? Sivuhahmot, pakko mainita taas Sallah ja sitten tämä. Niin, sivuhahmot taas Sallah on mukana ja sitten on myös ykkösestä Sallahin tapaan tuttu Markus. Markus Brody vähän isommassa roolissa. Mies, joka soluttautuu ihan minne vaan. Joo. Joo, vähän semmonen höpsö kaveri, oikein osaa tehdä oikein mitä, ymmärtää arkeologiasta joo, mutta muuten hyvin vaikea hahmo ja eksynyt omaan museoonsakin muun muassa. Että muuttuiko siitä jopa liian, tai normaalia höpsömpi, mitä se on opittu elokuvasarjan aikana tuntemaan? Niin, no eihän se on nähty kuin siinä ykkösessä, mutta eihän se, ehkä siitä tuli vähän höpsömpi, mitä ehkä vähän joo. Sai kuvaa. Mutta sitä ei käytetä liikaa mun mielestä Brodyä. Brody on just sopiva, se saa sopivasti ruutua. Kyllä, että niistä tulee sellainen hauska kolmikko tavallaan tuosta isästä Jonesista ja Sallahista ja sitten Markuksesta. Indiana Jonesin sidekickit siellä. Kyllä, nimenomaan. Aivan. Mutta sitten mennään, sitten kulukin pidempi aika, eli 2008 vuosi juuri tämä, kun minä löysin Indiana Jonesin ja puhelinpelit. Niin. Tähän leffaan mulle ei olekaan enää mitään sanottavaa sitten. Tää on jäänyt näkemättä. Teemun kanssa enempi sitten, mutta mä en ole niin perehtynyt, että mitä piti tapahtua Hollywoodissa muuta kuin raha, että tämä leffa päätettiin sitten tehdä ja kuinka kauan tästä väännettiin, että tehdäänkö vai ollaanko tekemättä, mutta onneksi isoin onni oli se, että tässä oli edelleen Spielberg ja Harrison Ford, että se oli ollut ilmeisesti se ehto, että mitään muuta ei, että muuten ei tule, jos ei nämä ohjaaja ja pääosanäyttelijä ole mukana. Ja saiko ne sen verran edes pelastettua siitä, että tästä tuli edes niin kuin jokseenkin katsottava elokuva vai? No siitä voi olla sitten varsinkin Spielbergin kannalta ja hänen uusien pääänpistojen kannalta tässä elokuvassa niin montaa mieltä, koska tässä vähän sekoitetaan sitä, mitä Indiana Jones maailmaan kuuluu. Mutta käydään nopeasti tämä juoniseloste läpi ja sitten mennään itse elokuvaan. Elikkä
Uuden 4. Indiana Jonesin nimi oli siis Indiana Jones ja Kristallikallon valtakunta. Hieno nimi ja hieno suomennos, että se vielä hyvin toimii. Mutta siis elokuvan juoni on lyhkäisyydessään sellainen, että ikääntyneempi Indiana Jones vetäistään vähän niin kuin vasten tahtoaan mukaan uuteen seikkailuun, jossa kun pitää löytää tämmöinen kristallikallo. Ja tässä on taas se, että tämä pitää löytää ennen ihan kuin vihollisia. Ja tällä kertaa viholliset ei olekaan natseja, vaan ne on venäläisiä. Neukut, joo. Neuvostoliittolaiset. Ja siinä se tavallaan lyhkäisyydessä on juoni. Ja puhutaanpa nyt elokuvan alusta. Sehän on aivan... Alku on ihan kuin täyttä Indiana Jonesia. No, ja tosiaan, niin, tai se... Jos puhutaan ihan siitä alusta, niin, kun ihan siitä alusta, nousee ne tietokoneella niin. tehdyt, mitä nämä on nämä magnustit? Joo, Onko ne niitä? on, kyllä. Aivan kokon näköistä. Hienoa kohtaus alussa on, kun avataan takaluukku ja sieltä viskataan tyyppi. Me nähdään, kun hattu tulee maahan ja sen laittaa sitten mies päähän. Siinä on siluetti, josta paljastuu Indiana Jones ja soi tunnaria. Se on leffan hieno hetki. Se on, sitä mä tarkoitin ja siinä ollaan ytimessä, mutta siinä ollaan sen jälkeen aika nopeasti ruvetaan menemään ja kun huono pahis esitellään elokuva-aikaan puolen tunnin aikana, yksi parhaimpia naisnäyttelijöitä ikinä Cate Blanchett ei tee hyvää roolia tässä ainakaan, sille se roolihahmo ei ole ainakaan mielenkiintoinen. Ei. Ihan mielenkiintoista, että ollaan täällä Area 5.1, jossa selviää, että mikä nähtiin ykkösleffan lopputekstien aikana, kun arkki on laitettu laatikkoon ja sitä viedään paikkaan, missä on pelkkiä isoja laatikoita, että se onkin Area 5.1 ja siellä sitten toimintapätkän aikana tässä leffassa eräs laatikko rikkoutuu ja sieltä pilkottaa liiton arkkiin. Kyllä. Joo. Tää ei tunnu Indiana Jonesilta. Se on sitä jonkun alun hyvää hetkeä lukuun ottamatta omasta mielestä hirveästi ja se on se suurin ongelma. Ja sitten kun tässä mennään, jossain vaiheessa on sitä kaikkea alien sekoilua ja tämmöistä, joka ei tavallaan toimi tässä jonkun arkeologimaailmassa. Silleen ehkä mennään liian syvälle johonkin. Se on jotenkin, että kun on aikaisemmin pelailtu uskontojen kanssa ja sitten yhtäkkiä vedetään taas tuottaja George Lucas ollut tässä asiassa ilmeisesti päättämässä, niin alienit sitten mukaan, niin se ei jotenkaan toimi. Ei. Omasta mielestä. Joo, ei mukaan. Ja sitten tässä leffassa on haettu samaa, mitä haettiin 3, eli isä-poika-meininkiä. Sekään ei ihan toimi johtuen ehkä näyttelijöiden henkilökemiasta. Joo, ne ei tullut toimeen. Tätä poikaa näyttelee hyvin oikukas näyttelijä Shia LaBeouf. Ja hänellä oli silloin ura vielä alussa, oli tehnyt varmaan Transformersia siinä muutaman kappaleen, mutta sitten hyvässä nousussa tähän leffaan tuli ja ei kemiat koodanneet sitten. Oliko jopa niin, että Ford ei hirveästi lämmennyt tälle? Niin, ei lämmennyt ja sitten varsinkin leffan teon jälkeen niin kyseinen näyttelijä on antanut vähän kyseenalaisia kommentteja itse leffasta ja sen teosta, josta sitten Harrison Ford ja Steven Spielberg ei ole oikein olleet samaa mieltä. Niin okei, joo. Se tulehdutti välit lopullisesti. No niin. Kyllä. Joo, eikä oikein mitä noissa aikaisemmissa leffoissa puhuttiin, niin aina oli se joku semmonen, jonka kanssa Indiana Jonesilla oli hyvä semmonen aisaparius ja semmonen kemia, niin tässä ei ole oikein muuta kuin sitten kun leffan puolen välin, tai tuleeko se jo aikaisemminkin tää ykkösessä ollut, varmaan Indiana Jonesin elämän suurin rakkaus, tää Marion, tulee takaisin, niin niillähän on kemia. Mutta jotenkin tuntuu, ettei tässä ole oikein ketään muuta silleen. Ei, ja sekin jää hyvin ohueksi ja hyvin rasittavaksi hahmoksi tää Indin jo alussa mukana oleva kaveri, joka vaihtaa
kääntää takkia koko Joo, ajan. joo, se koko ajan, joo, se ei ihan toimi sitten, siinä mennään vähän niinku Hahmo, jonka nimeä ylivedetään. en edes muista. Kyllä, joo, ehkä me ei nyt edes Ei me kaivata ruveta sitä. kaivamaan ihan. Joo, ja edelleen siitä pahiksesta, okei, Indiana Jones se ei ole koskaan ollut silleen tosi ihan kuin mielenkiintoisia ja syvällisiä pahiksia, mutta tässä se tuntuu tosi päälle liimatulta tai semmoiselta, on tosi itsevarma naisjohtaja ja tällainen näin, mutta ei synny semmoista mitään mielenkiintoa, eikä niin kuin näyttelijäsuorituskaan ole mikään ihmeempi. Niin ei tästä ei jäänyt oikein muuta kuin semmoista pettymysfiilistä silloin, kun sen näki. Sä varmaan kävit katsoa tämän suuriin odotuksiin jo elokuvateattereissa silloin 2008. Joo, kyllä kävin. Mä olin just päässyt yläasteelta, olin ammattikoulussa, kun kävin tämän katsomassa. Ja täytyy sanoa, että kyllä se itse asiassa silloin taisi iskeäkin. Oliko se just se semmoinen perus, kun on iso odotus ja näin, ja sitten kun menee leffateatterin kattoon, niin sit se tuntuu se eka kerta silleen, että se vähän niinku sokastut ja on ihan fiiliksissä. Joo. Mutta sen jälkeen, mitä olen katsonut muutamia kertoja, niin ei se ihan sinne alkuperäisten tasolle pääse lähelle. Niin oot kuitenkin kattonut vielä useampaankin kertaan tämän vai? Totta kai onhan tää kuitenkin Indiana Jones. Aha, okei. Kyllä. Indiana Jones vaikka voissa paistaisi. Joo, mutta haluaako Kaitsu esittää jotain semmoista kun kysymystä näkemättä sille tätä leffaa, että kiinnostaako sua joku asia, mikä löytyi aikaisemmista Indiana Jonesista, että onko sitä täällä tai onko jotain kysymystä tähän? No niin ehkä vähän lähinnä sitä vaan, että onko tässä niinku minkäännäköistä semmoista alkuperäistä Indiana Jonesia niinku fiilistä. Mutta mainitsitte jotain, että se henkilökemia näillä ei oikein toiminut. Että se näkyy siinä valkokankaallakin sit varmaan niinku näyttelijän työssäkin ihan. Mutta että oliko tässä niinku mitään muuta sellaista niinku sen seikkailun tai juonen tai muun kannalta, että oliko tässä mitään muuta. Että, no varmaan jossain temppeleissä taas mennään raunioissa sun muuta. Joo, ja visuaalisestihan kyllä ne paikat ja näin, niin oli sitä seikkailuelokuvaa ja Indiana Jonesin estetiikkaa silleen. Ja ei mitään, siis kyllä Harrison Ford vetää hyvin. Jos jotain, niin ei vähiten nyt sitä kritisoida. Niin, ehkä siinä myös jäi kaipaan niitä niinku ensimmäisten leffojen niinku oikeita paikkoja. Et nämä on paljon kuvattu screenia vasten, johtuen tietysti myös siitä, että pääosan esittäjäkin rupeaa jo olemaan vähän iäkkäämmän puolella, niin eipä sitä nyt oikein lähetä tonne hyppimäänkään. Ei, ihan samalla lailla. Niin. Mutta se ikävä kyllä myös sit näkyy kuvassa, että on käytetty paljon tietokonetta. Kyllä. Joo, ja George Lucas, jos oli ollut... Ja tässä on ehkä huonoimmat niin nämä ytykät, elukat, eli muurahaiset, koska toisin kuin aikaisemmissa, niin ne on kuitenkin ollut aitoja. Niin. Ja toivottavasti niitä ei ole vahingoitettu, mutta tässä muurahaiset on täysin tietokoneen luotu ja hyvin kökön näköisiä. Okay. Joo, no, mutta se on varmaan peruja tälle, koska ei ole hirveän monta vuotta siitä, kun George Lucas teki tämän Star Wars toisen trilogian, joka oli pahimmillaan tosi kökön näköistä CGI-höttöä. Niin hänellä oli varmaan se pakko miele sitten tähänkin tuoda, että yritetään hyödyntää sitä nyt ihan kun yritti olla niin futuristi, että yritetään nyt tuoda niin sitä tähänkin. Onko Spielbergilläkään ollut enää niinku motivaatio kohdillaan tässä leffassa, koska hän oli kuitenkin alun perin päättänyt, että se on 3 leffaa, ja miten se 3. loppu auringon laskun ratsastukseen. Tää on ehkä hänkin vähän väsynyt lähtenyt. Joo, ja miettien 2000-luku oli Spielbergille, hän teki 2000-luvun aikana jo niin älyttömästi leffoja siinä, ja kun 2000-2010kin tuli paljon isoja leffasatsauksia häneltä, niin oli varmaan jo fokus muualla. Että sitten tollanen heitto, niin ehkä siinä sitten hyväksyttiin vaan rahan takia. Niin. Mutta se, että tämä toistuu,
mä en nyt täysin muista, että miten tämä nelonen loppui. Mä en muista, miten nelonen päättyi, että tuliko siitä edes lähellekään semmoista fiilistä, että tämä nyt tähän voisi ihan kun loppua silleen hyvän maun Niin, miten ihan siis niin. Viimeinen kohtaus, sehän oli, että Indiana Jones menee naimisiin Marionin kanssa. Okei. Okay. Ja sit siinä on poika nappaamassa, tulee tuulenpuuska, naulakosta tippuu Indiana Jonesin hattu ja se vierii siihen pojan jalkoihin ja poika on nostamassa ja laittamassa päähän sitä. Ja siinä ollaan kauhuissaan leffateatterin penkissä, että ei saatana aikaa, tosta tulee uutta Indiana Jonesia. Ja ei, onneksi sieltä tulee Indiana Jones, Harrison Ford nappaa sen ja pistää omaa päähän ja tunnari lähtee soimaan ja leffa loppuu siihen. Hyvä, että laittoi omaa päähän. Sä et sitä ota. Hyvä, että laittoi omaa päähän. Yksi on laittanut itse sen pojan päähän. Ristinyt ritariksi. No, sitten meni aikaa ja tänä vuonna 2023 tätäkin yritettiin pitkään tehdä ja varmaan monet yritti olla estää, ettei tehtäisi edes tätä leffaa. Joo, ilmeisesti useampi käsikirjoitus ollut. Joo, ja siellä varmaan isojen studiopomojen ja painostuksessa on ollut, että ei, toi ei vielä riitä, ja kirjoittakaa uusia, jotain enempi Indiana Jones fiilistä nyt, hei, rahat silmään ja Indiana Jones. Nelonen on tarpeeksi huono, tehdään vielä yksi jakso. Niin, kyllä. Mutta sehän sitten kävi niin, että jos niin kuin Teemu puhui, niin jos Steve Spielbergillä oli semmoinen fiilis, että nyt vähän niin kuin lähdettiin tuohon puolitehoilla, niin hän ei sitten lähtenytkään loppujen lopuksi. Hän oli melko pitkään tuossa projektissa mukana silleen, että olisi ollut ohjaajana. Mutta loppujen lopuksihan Spielberg ei sitten ohjannut tätä viimeisintä. Elikkä kuka sitten on ohjannut? Tämän ohjas James Mangold, joka oli tätä ennen tehnyt esimerkiksi Wolverine-leffoja, sitten erilaisia Walk the Linein ja Kello 15.10 lähtö jumaan ja tällaisia leffoja, niin hän sitten hyppäsi ohjaajan pallille ja se sitten sai aikaan, että tänä vuonna tuli tämä Indiana Jones and the Dial of Destiny. Onko tälle leffalle suomennosta? Ei ole. Tämä jo kertoo siitä, miksi ei ole tehty. Mä en tiedä, niin varsinkin tällaisille niin. heikko kielitaitoisille niin. Ihmisille. Kyllä. Kiva. Siitä on iso miinus, näkemättä paskaa. Vaikka siis joissakin leffoissa on ihan hyvä, että ei ole suomennettu, tai siis, että ei olisi tarvinnut suomentaa, mutta jotenkin Indiana Jonesissa sitä vähän kaipaa. Joo. Ja mehän Teemun kanssa käytiin tämä ihan, oliko ensi ilta viikolla katsomassa? Oliko jopa ensi ilta? Taito olla jopa keskiviikko, eli ensi ilta oli silloin. Ja kyllä meillä nousi trailerien saattelemana kummallakin odotukset ihan siis ei liian korkealle, mutta silleen, että kyllä me odotettiin, että ai, on ne näyttänyt sen verran hyvältä. Kyllä, ei jotain ja halus sen, että tälle saataisiin nyt kunnollinen lopetus, kyllä. Kun kerta tehtiin se nelonen. Niin. Joo, haluttiin se paha maku pois suusta. Joo, ja elokuvan juoniseloste on lyhyesti se, että arkeologi Indiana Jones kisaa aikaa vastaan löytäkseen legendaarisen kellotaulun, joka voi muuttaa koko historian kulun. Kummityttönsä saattelemana hän joutuu vastakkain Jürgen Wöllerin kanssa, joka on NASAlle työskentelevä entinen natsi. Ja tämä elokuva alkaa vähän niin kuin kolmonenkin, niin alkaa takaumalla. Tässä ei mennä kummiskaan Indiana Jonesin lapsuuteen, vaan tässä mennään. Hypätäänkö tässä? Tässä hypätään viimeisen ristiretken ja kristallikallon valtakunnan johonkin välimaastoon. Niin. Eikä lähempänä kumminkin sitä niin kuin viimeistä ristiretkeä. Ja se on melko pitkä takauma. Se on hyvin, onko puoli tuntia? Joo. Jopa ehkä vähän ylikin. Tuntuu sellaiselta omalta lyhyt elokuvalta. Kyllä, ja kun sen takauman jälkeen, kun tuli vasta toi
leffan nimi siihen esille, niin eikö siinä ollut? Mulla on semmoinen tunnelma. Kyllä se tulee ihan siinä alussa. Tuliko se heti alussa? Okei, no joo, mutta tuntui jo, että oli jo yhden leffan nähnyt siinä. On. Ja sitä vähän pelolla odotti niinku etukäteen, että no miten se on, että kun se Harrison Ford on nuorennettu. No kyllä se silloin meni, kun sitä asiaa ei ajatellut, mutta kyllä se toisinaan niin aika niinku tietokoneen naamalta näytti. Joo, sitä väkisin kun tietää, niin sitä katsoo silleen vielä tarkempana. Kyllä mä yritin vältellä, kun mä tiesin, että semmoinen kohtaus tulee takauma, niin yritin olla aluksi, että en kiinnitä siihen niin paljon huomiota niihin kasvoihin, mutta kyllä se sitten, kun netissäkin somessa on viime vuosina paljon pyörinyt tämmöisiä, kun tekoälykasvoja on paljon tehty edesmenneitä julkkiksia silleen, että miltä ne näyttäisi nykyään, tai sitten jotain, ja kun muokattu jotain videoita silleen, että kun laitettu eri näyttelijän kasvot tai näin. Niin deepfakeja. Niin, just tämmöisiä deepfakeja, niin tuli se deepfake-fiilis sen takaumajakson aikana. Että tavallaan siinä heräsi kysymys, että miksi tämmöinen on tarvittu edes tehdä. Minkä takia tämä vaati tällaisen takaaman? Olisiko tämä voitu kirjoittaa jotenkin toisella tapaa vaan? Kyllä, mutta Harrison Ford tämän elokuvan ilmestymisen lähellä, kun antoi leffaan liittyviä haastatteluja, niin hän lähti puolustamaan tätä silleen, että hän sanoi näin muistaakseni, että kun häntä on kuvattu uransa aikana tosi paljon ja kaikki ilmeet kuvattu moneen kertaan hänen kasvoilla, niin hän sanoi, että näissä kohtauksissa on käytetty hänen kasvojaan, jotka on oikeasti kuvattu, niin käytetty niitä ja niiden avulla tuotu se, että tässä ei ole, hän puolusti sitä, että tässä ei ole luotu mitään tietokoneella mitään uutta, vaan se perustuu siihen, että oikeasti kuvattuja juttuja käytetään, että hänet saadaan nuoremman näköiseksi. Niin jo. Että kun hän yritti sitä puolustaa, että hän sanoi jopa, että hän on itsekin sitä vastaan, että näyttelijöitä tavallaan yrittää veikkaamalla saada silleen tietokoneella tehdyllä jonkun saada nuoremmaksi, mutta hän puolusti just sitä, että on käytetty vähän niin kuin oikeita Harrison Fordin kasvoja kuvista. Mutta sitten tässä on, kun nähdään laajakuvassa, kun Indiana Jones juoksee niin junan katolla tai junan vaunujen katolla, niin sen näkee, että siinä on, siis se on tietokoneella tehty. Se näyttää kovasti siltä, että se on tietokonehahmo, joka siellä juoksee eikä oikea ihminen. Jos tulee fiilis, että no, miksi tää on tehty näin. Kyllä. Sama fiilis kuin missä on nuorennettu, on Irishman. Joo, Martin Scorsese Irishman, kyllä. Robert De Niro näyttää niin kuin nuorelta itseltään, mutta ikävä kyllä kävelytyyli näyttää ihan yli 80 De Niron kävelyltä. Sama juttu tässä, että on otettu pois se, että me ei haluta nähdä niin kuin vanhan Harrison Fordin kävelyä nuoressa naamassa. Laitetaan tietokone hahmo hyppimään sinne. Kyllä. Joo. Se on, mutta olisi voinut olla huonompikin aloitus elokuvalle se. Kun kyllä se vielä piti silleen, ei mennyt toivo siinä, no niin, tää on varmaan nyt pettymys tää leffa, vaan kyllä se piti, ja sitten kun se lähti tavallaan, sit kun palattiin siihen normaaliaikaan ja esiteltiin tavallaan mitä Indiana Jonesille kuuluu nyt, niin... Niin ja voitti se kuitenkin 4 alun. Voitti. Mut sitten jotenkin kivasti jopa draamallinen kohtaus, kun näytetään, että mitäs Indiana Jonesille nyt kuuluu, ja hän siellä ihan kun kämpässään. niin on alkoholisoitunut, eronnut mies ja nuoriso ketuttaa, meluavan nuoriso. Kaitsut työtä erittäin hyvin tänne tällä hetkellä kuuluu nuorison mekkana. Terveisiä vaan kaikille. Kaitsun naapureille. Joo. Mutta joo, siinä näkyy, hänestä on tullut, hän on saanut semmoisia vanhan jäärän piirteitä silleen, että kun ei enää niin vaikuta aktiiviselta arkeologilta kuin mitä
siinä hetkessä on. Että, oliko se niin, että hänellä ei ole enää sitä, on hän koululla opettajana? On, se joo. on. Hän jää eläkkeelle tässä leffassa. Ai niin, joo, siinä alku. Viedään väkisin taas seikkailuun niin kuin 4:ssäkin. Kyllä. Tässähän on taas uudet sidekickit. On tuotu vähän short roundia. Joo, jopa ehkä vähän väkisin tavalla. Joo. Ja sitten selkeä toinen päähenkilö tässä on siis Indiana Jonesin kummityttö, joo. Eli tässä takaumakohtauksessa on myös ihan kuin tämä Indiana Jonesin työkaveri. Dobby Jonesin näyttelemä hahmo, jonka nimeä Jesse kovasti harjaa juuri mielessään. Eli Basil Saaf on tämä hahmo, niin hänen siis tytär, joka on siis tai Indiana Jonesin kummityttö. Siis katsot sä IMDb:stä? Joo. Totta kai kaikki on tässä haettu IMDb:ssä. Me tehtiin Batman-jakso aikanaan ja meillä oli nimet ihan hukassa, niin nyt ei ole nimet hukassa. En tule enää tällaiseen ohjelmaan. Mutta joo. Eli tämä Helena, joka sitten tavallaan, joka Harrison Ford, Indiana Jones kohtaa just täällä koulussa oppilaana on tämä Helena. Niin, ei ole oppilaana. oliko se vaan joku käymässä? Se tuli vaan käymään, niin, koska se halusi tavata Indiana Jonesin. No mutta kuitenkin tässä on siis ihan kuin tämmöisenä joku keskeisenä hahmona myös tämä ja toimii myös silleen Aisa-parina, jolla on sitten omana apurina tämmöinen hyvin short round-mainen sidekick kyllä. Aivan niin kuin, no joo, ehkä vähän päälle liimattu hahmo. Sellainen joo, niin, mutta miten sä pidät tästä Helenasta? Hän tuo kumminkin ihan hyvää tämmöistä räväkkyyttä omaltaan puoleltaan. Silleen, mä ainakin tykkäsin tästä aamusta, jos joku Indiana Jonesin lisäksi pitää ihan kun nostaa hyvä aamu, kyllä. Niin hän oli sitten semmonen. Ja hyvin laittoi hanttiin, niillä oli hyvää sanailua läpi leffan Indiana Jonesin kanssa. Että ihan kun kummitytöstä oli tullut hyvin luonteikas ja hyvin juonekas myös, semmonen omaa etuaan jahtaava hahmo myös. Ja tässä elokuvassa riittää myös sellaisia selkään puukotuksia ja tällaisia näin. Ja, menoja ja meininkiä ei puutu. Tässä on seikkailuelokuvan tuntoa aina hetkittäin. Välillä tuntuu, että tämä on nyky-Hollywoodin tämmöistä kuin perustoiminta juttu. Esimerkiksi ne kohtaukset siellä kadulla, kun on jotain karnevaalia ja tällaista ja hirveästi ihmisiä ja onko siinä joku hevosia, niin... Siis karnevaali on sen takia, koska leffan tapahtumat, kun mennään niin sanottu nykyaikaan sieltä takaumasta, niin on päivä, jolloin Armstrong laskeutui kuuhun. Ai niin, kyllä. Tämän vuoksi on sitten karnevaalit. Joo, mutta jotenkin ne visuaalisesti ne kohtaukset tuntuu sitten taas enempi jättää semmoisen maun, mitä jätti nelonen, että kun se näyttää vaan jotenkin semmoiselta, että siinä on ihmismassa ja kun tietokoneella tehty siihen ja se joku agentti tai joku, ei se on joku pahis, joka sillä hevosellakin ratsastaa siellä kun ihmismassan keskellä ja joo. Jotain tällaista. Sitten siinä on se erikoinen taka-ajo, kun Indiana Jones ratsastaa kans hevosella ja menee sinne metrotunneliin. Ja... Joo, kyllä. Mutta sehän on hauska, että tässä leffassa tuotiin natsit takaisin. Totta, joo. Tosin ei niin isona joukkona, että nyt on paljon pienempi joukko. Kyllä. Päänatsia, tällaista tiedemiestä esittää. Mads Mikkelsen, Mr. Pahis ja tämä Dr. Waller, niin ei kyllä kun silleen eroa Mads Mikkelsenin tämmöisistä kuin hyvin karismaattisista, mutta kuin melko värittömistä pahiksista, jos vertaa esimerkiksi Bondi Casino Royalin pahikseen. Mutta joo, natsit tuo tavallaan, ei tuo mitään uutta tavallaan pahisrintamalta. Tietysti tällä hahmolla on tosi kestävä pää. Joo, kerropa siitä. Joo. Alun takaumassa saa aikamoisen iskun
junavaunulla ja lentää sitten sen myötä pois. Ja voidaan olettaa, että hän kuoli, mutta ei hän kuollutkaan. Joo, ja tässäkin tulee tää ihan kuin jopa Marvel-leffomainen ja kun taika, että nää ei ihan kuin näin helposti. Täältä vaan tullaan Hollywoodin voimalla. Mitä puhuttiin tuosta viimeistä ristiretkestä, niin että siellä oli hahmolla niin kuin draaman kaarta. Niin on tässäkin elokuvassa. Tässä syvennetään paljon Indiana Jonesin hahmoa. On just se avioero taustalla. Sitten selvii, että edellisessä leffassa ollut poika on päättänyt lähteä Vietnamin sotaan. Ja oliko se Vietnamiin? Joo, kyllä. Ja eikö hän ollut kuollut? Joo. No syy tähän kuolemaan on se, että ei tultu näyttelijän kanssa toimeen, mutta sitä myötä saatiin erittäin koskettava kohtaus sitten tähän elokuvaan. Kyllä. Sitten tässä on yksi parasta, mitä tässä on, niin tässä on kun yksi vanha tuttu, yksi parhaimpia sivuhaamoja Indiana Jonesissa, eli tämä Sala. Kyllä. Häntä nähdään tässä kuin muutamaakin otteeseen, ja yhtä riemastuttava on kuin, ja semmoinen yhtä riemastuttava ja sympaattinen hahmo, niin kuin aiemminkin ollaan tututtu näkeen. Että se sellaisten asioiden varassa tässä paljon ollaan, että kaikkia hyvää, mitä niistä hahmoista löytyy, sen ihan ok tarinan lisäksi, niin ne kannattelee tätä. Ja yksi hyvä, hauska hahmo on Antonio Banderaksen esittämä. Renaldo, onpa tosi tyhmä nimi. Enpä tajunnut tätä, mutta Renaldo-hahmo, joka on tämmönen konkarisukeltaja, kyllä. Joo. Rooli on pieni, mutta sitäkin parempi. Joo, harmittavan pieni. Ei nyt silleen spoilata enempää, mutta joo. No, mitäs tästä elokuvasta sitten? Mitä jäi käteen? Niin. Koska nyt sä sanoit sen, että sulla oli nyt toive, että tää jättäisi paremman maun ja paremman lopetuksen kuin tämä 4 jätti. No sanotaan, en viitti ihan sitä loppukohtausta spoilata, kun kuitenkin kyseessä tuore leffa. Niin, kyllähän se jätti niin kuin, että nyt saatiin lopetus. Joo, ja siis niin, ilman että menee siihen, niin kyllä se jopa vähän herkisti sille. Tai tuli semmoinen, että ainakin kylmikset tuli. Että, ja se osasi hyväksyä paremmin sen, että, ja toivoi jopa, että jos tämä nyt tälleen onnistuttiin. Ilman tätä ja 4:stakin oltaisiin pärjätty vallan mainiosti, mutta kun se 4 nyt päätettiin silloin tehdä, niin hyvä, että tämäkin tehtiin. Kyllä. Joo, tähän leffan monen kriitikon mielestä, mutta myös floppas, mutta myös sitten tämä floppas taloudellisesti. Tämä kesä oli tosi vaikea varmaan monelle leffalle, mutta jotenkin mä uskoin, että uusi Indiana Jones ihan kun olisi pärjännyt paremmin, koska kumminkin vastassa oli Oppenheimer ja Barbie, jotka on ihan uusia leffoja. Niin, mutta ehkä onko aika sitten ajanut vaan näiden Juuri näin. Kyllä mä uskon. Että pitäisi keksiä uusia. Että ihan kun, en mä tiedä meneekö tarinan keksijät solmuun siinä, että ei voi uutta arkeologiaa keksiä, mutta haluaisi tavallaan ammentaa. Niin. Sehän on nykypäivän ongelma, että tehdään paljon tällaisia sarjaelokuvia ja tripuutetaan kaikkea ja jatketaan vanhoja, ettei niin kuin kehitetä mitään uutta. Jep. Mutta kyllä tämä mullekin jätti just sen paremman maun kuin 4. Ja en ole kattonut toisen kerran, enkä tiedä tuunko katsomaankaan toisen kerran. No mutta onhan tämä kuitenkin Indiana Jones, kyllä voi katsoa toisenkin kerran. Voi, mutta jos miettii näitä kaikkia 5, niin kyllä mä tämänkin katon, 4 on paras, mutta 1, 2 ja 3 pakotuksella 4 jälkeen voi katsoa sitä. Joo. Kyllä. Sitten vielä sellainen viimeinen tähän jakson loppuun. Herätetään Kaitsuki vielä. Koko ajan hän on lasittuneen katseisiin sen kattonut, kun me puhutaan tässä ja näin, niin nyt Kaitsu saa aloittamaan sitä kysymykseen, että jos Indiana Jones on vielä jollain ihmeen pakolla pakko jatkaa, niin mitä sä haluat, missä muodossa
millä tavalla sä haluat, että Indiana Jonesia käsitellään? Pallo on siinä. No nyt oli kyllä aika ladattu kysymys. Joo, mun piti vähän... En minä osaa. Sä sait olla tuossa liian kauan hiljaa. En mä nyt osaa Mieti hetki. Jos on pakko jollain tavalla, niin onko joku pelimuoto tai joku sarjakuva tai... Ja niin sä et tarkoita välttämättä pelkästään elokuvaa. En. Vaan mä tarkoitinkin, että jossain Eikö muodossa. sitä voi, niinku, että uudet arkeologit lähtee metsästämään ja sitten ne löytää Indiana Jonesin fossiilin jostain? Wow. Toi hieno. Joo. Joko se tehdään noin tai sitten ei vaan tehdä ollenkaan. Ei tiedä. Tarvitse Siis, tehdä. ei nyt älkää nyt ainakaan enää tehty leffoja. Eikä mitään muutakaan. Ei ole kuin yksi Indiana Jones ja se on Harrison Ford. Piste. Niin ja siis se, että jos teette, niin tehkää vaikka sitten joku tyylin peli ennemmin tai jotain, missä niinku... Harrison Ford on itsekin sanonut, että ei kukaan muu ei voi näytellä Indiana Jonesia kuin hän. Se on hyvä, että se on siinä järpää ja Niin. silleen. Eiköhän tästä nyt vielä joskus 10-20 vuoden päästä tehdä taas joku saakeli rebootti ja sit sitä näyttelee joku nuori kaifari. Ja... Mutta onhan aikanaan tullut se Indiana Jones TV-sarja, oliko se Indiana Jones Junior, eli siinä käsiteltiin Indiana Jonesin nuoruutta. Niin. Ja mitä on käsittänyt, niin se ei ehkä ollut ihan niin menestys, mitä olisi voinut olla. En Mutta onhan Indiana Jones ollut sarjakuvahahmona. Siitä on tehty sarjakuvia, siitä on tehty pelejä. Pelejä vissiin tehdään edelleenkin. Joo. Okei. Ja monihan piti sitä Indiana Jones, mikä nyt olikaan Atlantis-seikkailua, niin sitä niin kuin jatko-osana näille 3 ensimmäiselle leffalle. Niin. Aa, tuohon pitää kyllä perehtyä. Niin hyvä se juoni siinä. Joo. Ja sitä olisi toivottu niin kuin, nyt jo niin kuin vitosenkin niin kuin, kässäriksi sitä pelijuonta. Joo. Mutta älkää nyt, vaikka en ole 4 enkä 5 nähnyt, niin mä oon silti sitä mieltä, että niin, lopettakaa nyt. Et jos kerran tää 5 nyt antoi semmosen, että niin jäi vielä hyvä maku suuhun, niin lopettakaa nyt niin kuin ihan oikeesti. Älkää tehkö niin kuin jollekin Star Warsille on tehty, että sitä vaan niin kuin, miten mä sanon, että Star Warsille on tehty, niin... Niin ja Bondeille ja niin. Jatketaan. Ja jos tästä Herra nyt... Jumala, niin. Harrison Ford on jo vanha mies muutenkin, niin kuin Teemu sanoi, niin ei kukaan muu voi näytellä Indiana Jonesia. Älkää tehkö mitään niin kuin sellaisia, että tässä näytellään niin kuin, tämmönen, että nuori Indiana Jones, siis silleen niin kuin tosi nuorena näyttelisi ja sit siitä tehtäisiin joku tämmönen versio. Ei mitään tämmöistä. Ei. Älkää tehkö. Joo. Antakaa nyt olla jo. Eikö se nyt ole niin kuin aika lopettaa tähän? Kyllä, on aika keksiä uusia juttuja. Ja totta kai toivoo, seikkailuelokuva genre mun mielestä on sillä tolalla, että sitä ei ole tarjontaa ole tarpeeksi. Että se on ollut vähän niin kuin Indiana Jonesin harteilla pitkään. Että välillä on tullut jotain hyviä yrityksiä, mutta kyllä mä toivon sille kun genrelle pitkää ikää ja jatkoa, mutta jonkun muun sankarin tai sankarittaren parissa. Että näin. Mutta kiitän kovasti Teemua, joka tuli vieraksi tähän jaksoon ja Kiitos antoi Teemu. omaa Indiana Jones-tietoutta meille, jakoi sitä. Ja kiitos myös totta kai omalle Aisa-parilleni tässä projektissa, niin Kaitsulle tästä jaksosta. Joo, ole hyvä vaan. Sua mainitaan joka viikko. Teemua mä voin kiittääkin vielä. Pääseekö mä nyt näistä kahleista? Nyt me irrotetaan sitten Joo. jo. Ja seuraavaksi... Ollaan pidetty Teemua, siis on haulikolla osoitettu tuossa. Joo. Kyllä, mutta tämä oli meidän Indiana Jones spesiaali ja ei siinä. Hei, Kiitos jos kuuntelit. seuratkaa meitä Joo. Instassa, laittakaa kysymyksiä, Kyllä. jaksoehdotuksia ja tilatkaa kanava, niin pysytte mukana. Kyllä, jatketaan taas ensi viikolla. Yes. Se on moro. Moro moro!